Terve! Mun nimi on Reima ja tällä kertaa puhutaan sariksien keräilystä. Katsotaan vähän, mitä mulle tarttu mukaan tuolta Porin sarisfestareilta tänä viikonloppuna vietetty. Tän näköinen nippu, nivaska nyt ainakin ja sitten ehkä jotain muutakin. Olen innostunut jossain vaiheessa miettimään, että pitäisi ehkä kerätä näitäkin marveleita lehtiä. Että jossain vaiheessa tämä painojälki muuttuu vähän tämmöiseksi, mikä ei itseäni niin miellytä. Eli 90-luvulla tämäkin on vuoden 2000 lehti, mutta tässä on Daredevil. Mulla on tuollainen lista tuossa, mihin mä oon niinku merkannut noita keräilylista. Kaikilla keräilijöillä pitää olla aina jonkinlainen tämmöinen lista lehdistä, mitä halutaan, niin tässä on näitä megaa ja muuta. Ja innostuin sitten miettimään, että mä voisin kerätä kaikki ihmenneloset, mitä Suomessa on ilmestynyt. En tosin kerää kyllä ihmesarjaa, mutta ihmesarja oli niinku syy tähän lähtölaukauksena, koska silloin aikanaan ihmesarjat oli ihan ekoja sariksia, mitä mä lueskelin, Hämähäkkimies ja sitten ihmenneloset, mutta niin, ja Hämistä mä oon nyt sitten ruvennut kanssa keräilemään jossain vaiheessa muutama vuosi sitten. Tuossa on aika tuore Hämis, 2010, numero 7. Muhkea juhlanumero vielä kaiken lisäksi. On tää euro 50, tää oli silleen, nää oli ihan edukkaita, ne tuli näitä hankittua. Sitten on Hämähäkkimiehen klassikot, nää on näitä Marvelin erikoisjulkaisuja, niin täällä on just tää piirrosjälki on niinku sitä, mikä itseä miellyttää, niin näitä sen takia on haalinut. Nää vähän nää Spider-Manit, tässäkin on yksi 2003, niin nää on vähän silleen, mä en oikein tiedä vielä, mitä mä näistä ajattelisin, mutta mun mielestä olikohan se niin, että 2003 vuoden lehdistäkin puuttuu jälkeen yksi. Sitten on tuollainen spesiaali tässä edelleen, kun tää vuodelta, jostain sieltä 90-luvun alkupuolta, niin täällä on vielä tätä perinteistä mustaa painojälkeä vähän rasteria. Rasterivärityksellä nämä kuvat. Mega Marvel. Tässäkin ihmenneloset. Sitä on Galaxu. Ihmenneloset kostajat vastaan Galaktuksen mahti. Tämä nyt on vähän rähjäinen lehti, mutta nämä on lukulehtiä. Nämä oli parisen euroa kappale, mutta mä en tiedä, saanko mä näistä vähän sitten alennustakin. Ja sitten on vielä tämä yksi Kononimista puhun toisella videolla. Ja sitten nippu, nivaska, mustanaamioita, 19 kappaletta mustanaamioita. Mutta tämän lisäksi niin ostin tietysti omaa kirjaani. Ostin pois markkinoilta ainoat kaksi kappaletta, mitä oli enää tätä olemassa tuolta sotakirjaston varastosta. Mulla ei itsellä enää ollut, niin nyt mulla on sitten muutama kappale. Sitä ei tiedä koskaan, että jos joutuu jotain ulkomaan juttuja tai muita virittelemään tai tulee sitten joku niin hieno spesiaalityyppi vastaan, kelle sitten haluaa lahjoittaa tai muuten, niin se on hyvä olla itsellä kuitenkin muutama kappale omia kirjoja. Niin, sitä piti puhua, että nuorison taideharrastusta tuli tuettua jonkin verran tuolla festareilla. Enemmänkin sitä olisi voinut tietysti tukea, mutta aina siinä tulee sellainen jonkinlainen katto sitten vastaan, että minkä verran ratsii rahaa laittaa. Ja sitten mullakin on aika paljon noita omakustanteita, mutta tämän näköinen kersantti napalla, sydämen sirpaleet tarttui mukaan. Tämä on käsittääkseni ihan uusi Harri Tarkan piirto, Vesa Vitikaisen käsikirjoittama. Sitten Karvainen unelmani, Onsku Frank. Tätä selailin siellä, että vaikutti hyvältä toi, varsinkin toi piirros oli sellaista aika jouhevaa. Mä en ole näitä lukenut mitään, niin en pysty sen kummemmin kommentoimaan. Sitten on Betoniaaveet ja ystävät. Tämä on ton Onsku Frankin ja kumppaneiden Nikki Lindholmin ja täällä on toi yksi näistä tulevista Limingan suuruuksista Väinö Sireen, eli Väväjävä ja monta muuta kymmenkunta tekijää tässä antologiassa. Käsittääkseni aika uusi antologia. Näyttää hyvältä, värillinen. Selailen täällä itsekseni, enkä näytä teille, mutta näyttää hyvältä värillinen lehti ja sen takia lähti mukaan se. Sitten oli sotakirjaston. Tämä on ilmeisesti joku ilmaisläpyskä, mutta tässä on kuitenkin sitten sarjisnäytteitä ja juttuja. Sotakirjaston Tuure, Vitikainen, Mäkinen, Kesola, Koivurinne.
Siis Mikael Mäkinen ei allekirjoittanut. Mutta tässä kai mainostetaan Sotakirjaston ja Revontulen sarjiksi. Ja kuten tätä panssarikenraali Ruben Lagus, joka tulee ihan näillä näppäimillä kuukauden kuluttua kauppoihin. Lisää nuorison touhuja, Kersantti Napalm Puuhalehti. Täällä on Vesa Vitikaisen ja vasta nyt oli piirtänyt, sitten oli toi Juho Sihvonen, joo. Ja onko aika uusi nimi, taitaa olla Napalmin piirrospuikoissa uusi nimi, mutta Vitikainen on käsikirjoittanut ja sitten täällä on jopa toinen suomalainen tunnettu supersankari, eli Peräsmies mukana. Mauri Tuuren Sitikanit, tää meni mulla, tuli niinku vaihdokkina, otin tai annoin yhden oman läpyskän ja sain sitten Mauri Tuurelta tämän ilmestynyt Ilta-Sanomien kotoinen kotimaisena. Sitten viimeisenä Fallasi-niminen Ida Reitin tällainen fantasia pohjoismaista mytologiaa tai jotain. Käsittääkseni tämä on aika pitkä juttu jo tuolla netissä. Löytyy Ida Reitti kautta Damatris. Damatris 92 löytyy Twitteristä ja näin. Mutta tosiaan tästä käsittääkseni on niin kuin netissä enemmänkin tätä matskua. Tämä on ihan hyvän näköistä ja oli kiva myöskin huomata, että muutkin kamppailee sitten hevosten piirtämisen kanssa. Mutta joo, en osaa sanoa, että tämä on ilmeisesti hieman sateenkaarevaa, mutta tässä on sitten tällaista, kyllä tällaista fantasiaa ja muutakin. Mutta mieluummin luen paperilta kuin diginä, niin ehkä jos tähän tutustuu ja sitten innostuu lukea myöskin netistä sitten lisää, saapi nähdä. Tästä nyt puuttuu muuten yksi lehti. Puuttuu se yksi hetkinen. Tätä en ostanut, vaan sain tekijän kappaleen, eli kevyt metallilehti. Ai niin, tästä täytyy tehdä oma videonsa. Tämä on ainoa näistä, mitä mä vähän lukee jo. Niin, palataan tähän. Sellaisia hankintoja. Mä luulen, että taloudellisesti meni vähän niin kuin silleen plus miinus nolla. En ehtinyt vielä sen tarkemmin laskea, tai en mä tiedä jaksanko mä laskeekaan, mutta tuntuu, että meni paljon rahaa. Toki nyt tässä on kuitenkin sitten tällainen, sanoisin 30 sentin nippu, niin ei siihen nähden niin kuin mennyt paljon, mutta kun ei ole tottunut sariksiin laittamaan rahaa tai ylipäätään tuhlailemaan tällä tavalla, niin tässä nyt tuli sen verran hankintoja, että näiden kanssa kyllä riittää puuhaa ja lukemista pitkälle syksyyn. Jos sua kiinnostaa keräilyyn liittyvät videot tai tämmöiset katsaukset, niin kerro mulle siitä. Mä osaan tehdä sitten näitäkin videoita ehkä enemmän. Mutta tällaista tällä kertaa. Näkeminen ensi kertaa. Moi!